Oikein hyvää aurinkoista huomenta kaikille ja tervetuloa tähän Datahubin ajankohtaiswebinaariin. Mun nimi on Marjut Puukangas. Käyn läpi tästä osan materiaalista ja mun lisäkseni sitten täällä on esiintymässä Kerttu Korpelainen. Tämä webinaari etenee ihan vastaavasti kuin aina meidän nämä aikaisemmatkin webinaarit. Eli tämän webinaarin ajan voi niitä kysymyksiä esittää sieltä sen webinaarityökalun kautta. Ja sen webinaarityökalun kautta voi myöskin sitten laittaa vinkkiä, jos tuntuu, että on jotain ongelmia äänien kanssa, että saadaan sitten heti äänet takaisin kuntoon, jos siellä nyt ongelmia tulee. Ja niihin kysymyksiin sitten katsotaan, että jos meillä sitten tämän webinaarin ohessa tai sitten siellä lopussa on aikaa vastata niihin, mutta että joka tapauksessa kaikkiin kysymyksiin tullaan kyllä sitten viimeistään kirjallisesti vastaamaan siinä vaiheessa, sitten kun julkaistaan tämä webinaaritallenne sitten sinne meidän palveluportaaliin. Ja muistattehan, että niitä kysymyksiä toki aina voi esittää tuolta meidän tukipalvelun kautta, eli support.datahub.fi osoitteen kautta. No mitä meillä agendalla tänään nyt sitten on? Käydään läpi tässä. Mun ajan tähän seuraavaan prosessidokumentaatioversioon on tulossa. Katsotaan vähän läpi tätä muutoshallintaprosessia. Katsotaan, mitä kuuluu XML-allekirjoitukselle. Ja mä kerron vielä vähän, että miten nämä tämän hetken poikkeavat olosuhteet nyt sitten vaikuttaa tähän meidän projektiin. Ja sen jälkeen Korpelaisen Kerttu nyt sitten esittelee tämän meidän uuden palveluportaalin, joka sitten ensi viikolla. Eli prosessidokumentaatio. Sitten on tulossa nyt versio 1.12. Ja mä käyn läpi tässä nyt siellä. Tämä tullaan julkaisemaan kesäkuun alkupuolella. Ihan tarkkaa päivää tähän vielä ei ole. Ja nämä, mitä mä nyt tässä tänäänkin käyn, niin nämä merkittävimmät muutokset ja tarkennukset on siellä olevan käyttöpaikan sopimusten voimaantulopäivien muutoskuva. Sitten on vuosikäyttöajan päätökseen liittyvä ja tähän nykyisen myyjän asiakas- ja käyttöpaikkatietojen hakuun. Katsotaan, mitä ollaan tehty näille prosessikaavioille. Miksi sitten näitä muutoksia edelleen tulee? Tulisi lukita ja mitä muutoksia tähän ei enää hyvin. Ja nämä muutokset ei ole kyllä niin kuin meillekään mitenkään suotuisia. Mutta se, mitä nyt on tehty, niin me ollaan tarkennettu näitä prosesseja, muun muassa just nämä operaattorin suorittamat prosessit. Ja ollaan sinne niin kuin tuotu edelleenkin sitä semmoista ohjeistavaa tekstiä, mihin on saatu sitä palautetta. Mutta myöskin sitten ollaan käsitelty näitä toimialalta tulleita vaatimuksia ja ollaan käyty niitä tämän meidän muutoshallintaprosessin mukaisesti läpi. Mä käyn läpi tuon prosessin tuossa sitten vielä myöhemmin. Et ymmärretään kyllä jo, että toimialalla tällä hetkellä testataan näitä toiminnallisuuksia pilottiryhmän toimesta. Järjestelmätoimittajat testaa ja toimialalla käydään sitten näitä asioita järjestelmätoimittajien läpi, että sieltä niitä varmasti niitä tarpeita nyt sitten on noussut. Mutta että kyllä nyt tämän jälkeen, nyt sit kun nämä julkaistaan, niin kyllä meidänkin tahtotila on, että mitään ei tämän jälkeen kyllä sitten enää tule muuttaa. Mutta sitten lähdetään käymään läpi näitä nyt sitten, että mitä tänne nyt sitten on tarkennettu. Yksi ehkä tämmöinen niin kuin merkittävin, mitä tässä nyt on käsitelty tämän kevään aikana, niin on rakenteella olevan käyttöpaikan sopimusten voimaantuloaikojen muutokset. Eli viime talvena prosessityöryhmästä nostettiin esiin tämä tämmöinen tarve muuttaa tätä käsittelyä, ja sitä käsiteltiin prosessityöryhmän kanssa useampaankin otteeseen, ja siitä tämä muutoshallintaprosessin mukainen dokumentaatio kirjattiin. Vietiin käsiteltäväksi myös tuonne energiateollisuuden tiedonvaihdon kehitysryhmään, selvitettiin tätä kustannushyötysuhdetta ja sitten tätä todellista tarvetta tälle muutokselle. Ja näiden käytyjen keskustelujen pohjalta nyt sitten tätä prosessia päädyttiin muuttamaan.
Ja miksi tätä nyt sitten muutetaan? Se alkuperäinen mallihan oli niin, että jos rakenteella olevalle käyttöpaikalle on tehty sopimus tietystä päivästä alkamaan ja sitten se kytkentä tuleekin jonain muuna päivänä, niin alkuperäisen mallin mukaan se alkuperäinen sopimus olisi tullut peruuttaa ja sen jälkeen sitten ilmoittaa uusi sopimus tällä uudella kytkentäpäivämäärällä. Ja tämän osalta sitten saatiin sitten palautetta, että tämä aiheuttaa manuaalisia toimenpiteitä osapuolille ja näitä tapahtumia on sen verran paljon vuositasolla, että se manuaalisen työn määrä on niin kuin varsin mittava. Myöskin sitten siinä oli tämä loppuasiakasnäkökulma, eli tämän prosessin mukaisesti sitten tälle asiakkaalle olisi tullut lähettää uusi sopimusvahvistus sitten tämän muutoksen myötä. Ja miten tätä nyt sitten muutetaan? Tämä muutetaan niin, että tämä jatkossa jakeluverkon haltija, kun ilmoittaa siitä kytkennästä, niin se kytkentäilmoitus, joka datahubiin tulee, niin sen kytkentäilmoituksen perusteella me päivitetään datahubiin sitten automaattisesti sillä hetkellä siellä voimassa olevan sopimuksen voimaantulopäivämääriä tämän kytkentäpäivän mukaisesti. Tästä sopimuksen voimaantulopäivästä ei tule lähtemään mitään erillistä ilmoitusta osapuolille, vaan se kytkentäilmoitus on nyt se, mikä sitten niin kuin viestii myös sille myyjälle, että tämä sopimus tulee siirtää alkamaan siitä kytkentäpäivästä. Eli osapuolten tulee varmistaa se, että se voimaantulopäivämäärä sitten on jatkossa myös siellä omassa järjestelmässä sama, mikä se on datahubiin muuttunut. Eli tällä muutoksella nyt sitten tähän ei tule mitään uutta sanomaa tästä sopimuksen voimaantulopäivämäärän muutoksesta, että sillä lailla ei niin kuin lähdetä rakentamaan mitään muuta uutta tähän, että vaan hieman toimitaan niin kuin toisella tapaa. Jos katsotaan tästä yksi tämmöinen esimerkki päivityksestä, eli meillä on jakeluverkon haltija on perustanut käyttöpaikan tilalle rakenteilla, jonka myyjä on ilmoittanut sopimuksen alkavaksi tietystä päivästä, ja verkkoyhtiö on sitten vahvistanut sen oman verkkosopimuksensa tämän myyntisopimuksen tietojen pohjalta. No sitten tälle samalle käyttöpaikalle voi tulla uusi sopimus alkamaan tietystä päivästä eteenpäin. Ja kun tila on rakenteella ja vaikka sitä ei ole mittaroitu, niin datahubissahan nämä sopimusprosessi toimii ihan samalla lailla, että toi edellinen sopimus päättyy siihen, kun se uusi sopimus alkaa. Ja nyt sitten kun verkkoyhtiö käy käyttöpaikan mittaroissa, tää niitä käyttöpaikan tietoja ja ilmoittaa sitten siitä kytkennästä datahubiin. Ja myyjä saa ilmoituksen niistä käyttöpaikkatietojen täydennyksestä ja myyjä saa ilmoituksen sitten siitä kytkennästä. Ja tässä tapauksessa nyt sitten datahub päivittää sen sopimuksen voimaantulopäivän täällä tälle asiakkaalle A alkamaan tuosta kytkentäpäivästä. Ja tähän sitten tulevaisuudessa alkavaan myyntisopimukseen, niin tähän ei tarvitse koskea, että tämä sopimus päättyy siinä, kun se on alkuperäisestikin ilmoitettu päättyväksi. Toki tämä kytkentähän olisi voinut sitten tapahtua myöskin täällä asiakas B-sopimuksen aikana, ja siinä tilanteessa sitten nämä vanhat sopimukset täältä päättyy ihan normaalisti, ja sitten tämä asiakkaan B-sopimus vaan olisi siirrytty alkamaan siitä kytkentäpäivästä. Näin. Sitten toinen asia, mikä nyt tulee muuttumaan, niin on tämä voimaantulopäivän päivitys. Tätä on pyöritelty pitkän aikaa niin tuolla prosessityöryhmän palavereissa kuin sitten meillä projektissa sisäisesti. Ja haaste tässä on ollut se, että nykyisin tätä vuosikäyttöarviota päivitetään normaalisti siinä vaiheessa, kun muodostetaan laskutusta varten niitä käyttöjä. Ja datahubissahan käyttöpaikkatiedot päivitetään aina niin kuin kaikki kerralla, eli tulee tämä tämmöinen full update. Ja mikäli sitten tämä vuosikäyttöarvio päivittyisi joka kuukausi, niin se tarkoittaa sitä, että meillä tulisi näitä tällaisia täysiä päivityksiä joka kuukausi.
Ja tämä, ensinnäkin tämä kuormittaa datahubia, mutta myöskin sitten kuormittaa sitten muita osapuolia, että sieltä tulee aina se koko käyttöpaikkatietojen päivitys sitten myös myyjälle näistä. Ja tällä muutoksella nyt sitten kevennetään tätä käyttöpaikkoihin tallennettavan tiedon määrää. Eli vuosikäyttöarvio tulisi päivittää jatkossa ainoastaan uusien sopimuksen ilmoitusten yhteydessä. Siinä lisätään oma syykoodi tälle käyttöpaikkatiedon tapahtumalle ja tälle sanomatyypille. Ja toimii niin, että kun tällä syykoodilla ilmoitetaan tämä päivitystapahtuma datahubiin, niin datahubiin päivitetään ainoastaan tämä vuosikäyttöarviotieto. Sitten on tehty tarkennus tähän nykyisen myyjän asiakaskäyttöpaikkatietojen hakuun. Tuosta todettiin, taisi olla joskus viime talvena myyjän näkökulmasta, että meillä tämä hakutapahtuma ei palauta tällä hetkellä tarpeeksi tietoa verkkosopimuksesta. Ja tämä tulee nimenomaan tämmöisessä tilanteessa, että kun myyjä tekee uuden myyntisopimuksen, ja käyttöpaikalle ei tässä yhteydessä synny uutta verkkosopimusta. Eli myyjä ei saa siitä verkkosopimuksesta sen myyntisopimuksen teon yhteydessä tietoja, vaan joutuu sitten tätä hakutapahtumaa käyttämään, jolloin saa sitten sen verkkosopimuksen tiedot itsellensä. Ja todettiin, että esimerkiksi tämä keskeytyskriittisyystieto nyt sitten oli semmoinen, että mikä ei palautunut sitten tälle myyjälle. Jotenka nyt sitten tähän hakutapahtuman palauttamia tietoja tullaan lisäämään. Eli sanomaan ei sinänsä kosketa, että sanomatyyppiä käytetään ihan samaa kuin aikaisemminkin, mutta että vaan niin kuin lisätään siihen niitä verkkosopimuksen tietoja. Sitten on näitä prosessikaavioita päivitetty. Me ollaan korjattu siellä ihan selkeitä virheitä ja puutteita. Ja nyt sitten se, mitä niin kuin tehtiin myös, niin tehtiin tämmöisiä yksinkertaistettuja prosessikuvia jokaisesta prosessista. Ja lisätään näitä nyt sitten näitä yksinkertaistettuja kuvia siihen meidän prosessidokumenttiin. Ja tällä tavoin nyt sitten parannetaan sitä dokumentin luettavuutta. Et ne tarkemmat kuvat tulee edelleenkin olemaan kyllä sitten siinä dokumentin liitteenä, kun ollaan ne prosessikuvat aina siinä omassa PDF:ssä julkaistu, niin ne tulee siinä ole edelleenkin. Eli tässä on esimerkkinä asiakastietojen päivityksestä tämä prosessikaavio. Ja tässä on tämä uusi kuva, joka on niin kuin hyvin paljon simppelimpi. Sitten siellä on noita numeroita aina tässä yksinkertaisessa kuvassakin, jotka sitten on ne samat numerot aina sitten siellä tarkemmassa kuvassa, että pystyy sitten katsomaan, että mitä siellä tarkemmassa kuvassa se just kyseinen. Eli tässä tosiaan esimerkki tästä uudesta kuvasta ja ihan vertailuvuoksi tässä nyt sitten tämä vanha kaavio sitten tästä asiakastietojen päivityksestä. Kuvat hieman isommallakin nyt sitten tuossa prosessidokumentissa. Sitten mä sanoin tästä, että me ollaan tarkennettu sinne näitä operaattorin tekemiä korjausprosesseja. Meillähän on ollut siellä meidän dokumentaatiossa aikaisemminkin kuvattuna näitä tilanteita, jolloin tarvitaan sitä operaattorin tekemistä. Eli esimerkiksi semmoinen, että jos tarvii vaikka asiakkaan henkilötunnusta korjata, niin osapuolethan ei itse pysty tätä henkilötunnusta päivittämään, ainoastaan päivittää sen, niin kuin sen osapuolen tunnuksen sitten henkilötunnukseksi, jolloin se tyyppikin siinä vaihtuu. Mutta jos on vaikka huomattu, että on virhe siinä henkilötunnuksessa ja siitä ilmoitetaan sitten operaattorille, operaattori sen sitten päivittää. Niin nyt ollaan koottu näitä operaattorin tekemiä korjausprosesseja sinne prosessidokumenttiin omaan lukuun, sille, että se on sieltä helpommin kaikki sitten katsottavissa. Ja myöskin sitten näihin tapahtumakuvauksiin niin ollaan lisätty sitten tämä ilmoitus muille osapuolille siinä tapauksessa, jos operaattori tämän korjauksen tekee. Eli siinä tapauksessa, jos se tulee operaattorilta, niin sitten se tulee sieltä
niin kuin omalla tapahtumatunnuksellaan, mutta kuitenkin samoja sanomatyyppejä käyttäen kuin sitten siellä kyseisellä tapahtumalla muutoin. Et esimerkkinä semmoinen, että jos vaikka tarvii takautuva päättäminen tehdä sitten jollekulle sopimukselle, niin osapuolethan ei tätäkään itse sitten, kun ainoastaan siinä mittarin poiston yhteydessä, niin näissä tilanteissakin sitten, kun se operaattori tekee sen sieltä sen osapuolen puolesta, niin se tulee sitten omana tapahtumatunnuksena sitten jatkossa eteenpäin. Hyvä. Sitten tehtiin tarkennuksia tähän osapuolten käyttöliittymän käyttöön. Eli ollaan tarkennettu sitä toimintamallia siitä, että kuinka osapuolet tätä käyttöliittymää voi käyttää. Siellä aikaisemmin meillä on ollut se rajaveto, oli ajatus siitä, että osapuoli on joko käyttöliittymäkäyttäjä tai sitten tämän B2B-rajapinnan käyttäjä, mutta että se on tässä hieman tarkentunut siitä, eli myöskin tällainen rajapintakäyttäjä, pääkäyttäjä voi antaa jollekulle omalle käyttäjälleen oikeuden sitten korjata tietoja tai päivittää tietoja sieltä käyttöliittymän puolelta. Toki siinä täytyy sitten muistaa se, että nämä järjestelmät tulee sitten olla synkronissa ja ymmärtää se, että kun päivitetään jotain sieltä käyttöliittymän kautta, niin jos se sitten tarkennetaan sinne järjestelmään, että siitä samasta ei sitten enää lähde uutta sieltä rajapinnan kautta uutta ilmoitusta. Tämmöisiä tarkennuksia sinne tehty. Myöskin sitten ollaan lisätty sinne näitä raportteja, joita DataHub tulee osapuolille täältä käyttöliittymästä tarjoamaan. Eli siellä on näitä tämmöisiä Power BI-raportteja, lähinnä tämmöisiä niin kuin valvontatarpeisiin tehtyjä. Ja siellä on useita raportteja sellaisia, joita operaattorikin seuraa ja raportoi niin kuin kaikkien osapuolten osalta, mutta sitten osapuolet voi sitä vastaavaa raporttia sieltä sitten ajaa niiden omien tietojensa osalta. Että siellä on nyt tuossa dokumentaatiossakin lista näistä raporteista, joita tullaan tarjoamaan. Ja myöskin sitten nämä kontrolliraportit, joilla voi sitten jatkossa tätä tällaista tiedonlaadun tarkistusta tehdä, niin ne on siellä myöskin listattu. Ja miten näitä muutoksia nyt sitten käsitellään tai näitä muutosvaatimuksia? Lähtökohta kaikkien näiden muutosten käsittelyyn on se, että meidän täytyy miettiä, että onko tämä asia sellainen, että jos sitä ei muuteta, niin estääkö se nyt sitten DataHubin käyttöönoton? Että se on nyt se niin kuin päälähtökohta. Ja jos se on sellainen muutos, että se ei estä käyttöönottoa, niin siinä tapauksessa se sitten käsiteltäväksi tänne DataHubin version 2.0 suunnitteluun. Ja jokaisesta näistä muutosvaatimuksesta avataan tämmöinen oma muutosehdotuslomake. Miksi tämä muutos tarvitaan? Mitkä on ne konkreettiset vaikutukset sille, että jos me ei tätä muutosta tehdä, että esimerkiksi jos se aiheuttaa jotain hirveitä kustannuksia toimialalle, ylimääräistä työtä, manuaalista työtä, niin kuin esimerkiksi just tämä rakenteella olevan käyttöpaikan käsittely. Ja myöskin sitten me käydään läpi se, että miten se muutos nyt sitten vaikuttaa näihin nykyisiin määrittelyihin. Koska nyt kun me lähdetään niitä muutoksia tekemään, niin sehän muuttaa myöskin sitten tämän DataHub-järjestelmän toiminnallisuutta. Ja myöskin sitten katsotaan se, että kuinka laajasti tämä muutos sitten vaikuttaa, että vaikuttaako tämä kaikkiin osapuoliin, tiettyihin osapuoliin vai vain ainoastaan niin kuin DataHubiin. Tällainen pohdinta kaikista nyt sitten tehdään ennen kuin sitten päädytään asialle mitään tekemään. Sitten lupin käydä läpi, että mitä kuuluu tälle XML-allekirjoitukselle. Tämän projektin alusta saakka ollaan tästä XML-allekirjoituksesta puhuttu lähinnä niin kuin tämmöisenä teknisenä tarpeena.
Ja ehkä ei ole niin panostettu ihan siellä alkumetreilläkään siihen liiketoiminnallisen tarpeen selvittämiseen. Ja nyt päädyttiin sitten ennen kuin tätä viedä eteenpäin, niin päädyttiin vielä sitten kertaalleen keskustelemaan tästä tämän työryhmän kanssa. Ja tämän allekirjoituksen toteutus meillä Datahubissa on tällä hetkellä valmiina, mutta että työryhmän kanssa puitiin tämän allekirjoituksen hyötyjä ja haittoja, ja tämän osalta päädyttiin nyt sitten siihen, että tietoturvamielessä tämä allekirjoituksen käyttöönotto, nyt Datahubin käyttöönottovaiheessa, ei tuo niin paljon lisäarvoa, että se olisi tarpeen ottaa käyttöön nyt just. Ja tämän osalta myöskin sitten säästetään järjestelmätoimittajien resursseja, että ei lähdetä tätä tässä vaiheessa nyt sitten rakentamaan. Mutta me todettiin myöskin sitten se, että mikäli tilanne tässä nyt tämän ajan saatossa muuttuu niin, että tarve tälle sitten tulee, niin tämä voidaan ottaa käyttöön sitten myöhemmin erillisenä projektina. Mutta huomioitava tässä sitten se, että jos tämä otetaan käyttöön, niin se otetaan käyttöön sitten koko toimialalla. Et ei ainoastaan niin, että jotkut käyttää ja jotkut ei, vaan että se on sitten kaikilla tai ei kenelläkään. Mutta tässä vaiheessa nyt sitten todettiin, että tässä vaiheessa ei tätä allekirjoitusta sitten oteta käyttöön. No sitten lyhyt katsaus siihen, että miten nämä tämän hetken olosuhteet nyt sitten on vaikuttanut tähän meidän projektin etenemiseen. Ja voi sanoa jo, että ei näy nyt sinänsä silleen, miten tähän etenemiseen on ollut. Konttorilla ei ole päivittäin, ei tavata ihmisiä kasvokkain, mutta että asia kuitenkin etenee. Teams on kovassa käytössä meillä niin sisäisesti kuin sitten meidän työryhmien ja muiden sidosryhmien kanssa. Että työryhmien kokouksia pidetään Teamsillä. Esimerkiksi prosessityöryhmän kanssa ollaan nyt tässä tiuhempaan tahtiin kokouteltu, mutta että pidetty vain lyhyempiä palavereja ja semmoisia koko päivän palavereja. Ja kaikki muutkin työryhmät kuitenkin on kokoontunut ja saanut asioita eteenpäin. Ja myöskin sitten tämä testausseminaari, mikä meillä oli tarkoitus pitää silloin toukokuun alkupuolella, niin siirryttiin sitten käyttämään myöskin tässä tällaisia virtuaalisia yhteyksiä ja saatiin sitä sitten edistettyä. Näitä järjestelmätoimittajaklinikoita on pidetty Teams-kokouksina. Niitä on nyt tuossa 3 meillä ollut ja 4. on itse asiassa tulossa nyt 17.6. että just laitoin tuonne uutisvirtaankin siitä sitten viestiä, että muistakaa järjestelmätoimittajat sieltä sitten ilmoittautua mukaan. Ja sitten näitä muitakin tapaamisia meillä on ollut eri kanssa Teamsille ja hyvin ollaan saatu näitä kyllä hoidettua. Ja sitten tulevaisuuden tilaisuuksia osalta tosiaan täytyy nyt sit seurata näitä hallituksen linjauksia, että mihin tämä tilanne tästä muuttuu. Syksyllä meillä oli tämä seminaari varattuna, mutta että katsotaan nyt sitten, että kuinka näiden kanssa nyt sitten edetään. Mutta oikeastaan viesti sinne teidän suuntaan nyt, että meidän projektissa me ollaan tavoitettavissa, vaikka ollaankin kaikki ihan omista kotikuttoreista, niin älkää epäröikö ottaa yhteyttä, että pidetään se kynnys matalana ja ottakaa yhteyttä meihin, jos joku asia askarruttaa, että sieltä tukipalvelun kautta laittakaa vaan viestiä, että jos tarvitte lisätietoa jostain tai joku asia on niin kuin kenties epäselvää. Hyvä. Et siinä oikeastaan ne, mitä mulla tässä oli. Mä voisin noihin pariin kysymykseen vastata, mikä tuossa näköjään nyt sitten on tullut, että tuolla oli näihin vuosikäyttöarvion päivitykseen, että jos verkko huomaa, että vuosikäyttöarvio on selvästi virheellinen, niin eikö verkko voi korjata ilman uusia sopimustapahtumia.
kyllä voi korjata, mutta että tosiaan sillä syy-koodilla, niin sillä se ilmoitetaan, jos huomataan, että se on virheellinen. Ja sitten on kysymys siitä, että milloin 1.12 muutokset tulee tähän B2B-rajapintaan, vendor- ja sertifiointitestausympäristöihin. Nyt kun me saadaan nämä kuvaukset tehtyä nyt sitten tähän meidän prosessidokumentaatioon, niin osa näistä tulee tuossa osavaiheen 6 toteutuksessa syksyllä, alkusyksystä, mutta että meidän täytyy tarkistaa, että miten näiden muutosten osalta menee, että me voitaisiin näistä semmoinen vaikka sellainen listaus sitten tehdä ja katsoa jo, että mitkä nyt tulee sitten tähän osavaiheen 6 toimituksiin. Hyvä. Siinä oikeastaan ne, mitä mulla nyt oli tässä. Mä siirrän nyt sitten puheenvuoron Kertulle ja Kerttu saa jatkaa sitten tämän datahub-palvelujen esittelyä. Kiitos. No niin, kiitos Marjut. Hei vaan kaikille minunkin puolesta. Ja tähän webinaarin lopuksi on tosiaan varattu aikaa uuteen ensi maanantaina avautuva, eli 1.6. avautuva datahub-palvelut-portaaliin tutustumiseen, josta sitten kerron teille tarkemmin. Tämä uusi palvelu tulee korvaamaan tämän nykyisen käytössä olevan EDLFI-portaalin. Ja heti alkuun haluankin sanoa, että tämä kesälomakausi huomioiden, niin EDLFI-portaali ajetaan alas sitten syksyllä 2020, eli ensi syksynä, ja se on käytettävissä siihen saakka. Alamme sitten opastaa teitä tämän uuden palvelun piiriin tässä kesäkuun alusta lähtien. Ja uusi portaali löytyy omasta osoitteestaan, eli siihen osoite on palvelut.datahub.fi. Katsotaan vielä, saanko mä diankin vaihtua jostain. No niin. Eli tämä uusi palveluportaali on suunnattu datahub-projektin sidosryhmille ja Fingreenin tiedonvaihtopalvelun asiakkaille. Ja täältä palvelun julkisilta sivuilta löytyy sitten kaikki datahub-projektin dokumentaatio ja työryhmien materiaalit. Eli tämän osalta ei ole tulossa muutoksia. Eli julkisilta sivuilta löytyy kyllä edelleen ne samat tutut sisällöt. Ja Fingreenin sähköisiä palveluita keskitetään oma Fingrid-palveluun, josta sitten tämä meidän uusikin palveluportaali löytyy. Ja uudistuksen myötä niin Datahub ja tämän nykyisen tiedonvaihdon sisällöt on ihan omina selkeinä kokonaisuuksinaan jaoteltuina. Ja tätä uutta palvelua sitten kehitetään Datahub-projektin edetessä nouseviin tarpeisiin ja tuodaan sitten kaikki se olennainen informaatio näille sivuille, mitä Datahubin käyttöönottamiseksi tullaan tarvitsemaan. Ja mikä muuttuu sitten, kun saadaan tämä uusi palvelu käyttöön? Eli niin kuin sanoinkin, niin EDLFI-palvelun palvelut siirtyy tänne uuteen portaaliin. Ja sivusisältöjä, uusia dokumentteja tai tiedonvaihdon yhteystiedotaulukkoa ei tulla sitten enää päivittämään tänne EDLFIin ensi maanantain jälkeen. Ja ohjataan teitä tämän nykyisestä palvelusta sitten uuden palvelun käyttöön. Käyttöpaikkarekisteri pysyy kyllä ajan tasalla molemmissa portaaleissa, eli sitä voi käyttää siellä EDLFIissäkin ensi syksyyn saakka ihan tututusti. Ja huomiona myös, että ne, mitkä rajapintojen kautta tekee käyttöpaikkarekisterin hakuja, niin niihinkään ei ole mitään muutoksia tulossa. Ja sitten myöskin verkkoyhtiöt, jotka lähettää näitä käyttöpaikkaa aineistoja, niin niiden toimitukset toimii ihan tututusti niin kuin ennenkin, myöskin tämän uuden palvelun käyttöönoton jälkeen. Ja portaalin hakuominaisuuksilla löydät sit jatkossa vähän helpommin sivusisältöjä ja dokumentteja, eli siellä on hakutoiminnallisuuksiin satsattu, siellä on sitten ihan yleishakua, millä voi näitä sivusisältöjä etsiä, ja näiden dokumenttien hakuun kannattaa sitten hyödyntää aina siellä dokumenttisivulla löytyvää omaa siihen optimoitua hakutoiminnallisuuttaan. Ja käyttäjähallinta uudistuu. Eli jos teillä on yhtiössänne käytössä Microsoft 365, niin pääsette sitten kirjautumaan jatkossa tuonne asiakasportaalin omilla organisaatiotunnuksilla. Ja me Fingridistä kutsutaan sitten kaikki nykyiset
edelleen pääkäyttäjät tänne uuteen palveluun ja pääkäyttäjät voivat sitten kutsua palveluun omat yhtiökäyttäjänsä. Tämän nykyisen palvelun käyttäjäkantaa tässä halutaan sitten saattaa samalla ajan tasalle, eli siellä nykyisessä portaalissa on todella paljon käyttäjätilejä, joita ei ole pitkään aikaan käytetty, niin tästä syystä kutsumme vain pääkäyttäjät tässä ja yhtiökäyttäjien lisäys sitten tulee tehdä sen jälkeen. Ja pääkäyttäjät hallitsevat jatkossakin näitä yhtiökäyttäjiä ja heidän tulee sitten pitää oman yhtiönsä sitä käyttäjäkantaa ajan tasalla. Ja jos on tarve, niin pääkäyttäjät voivat pyytää listausta täältä meidän kautta tukipalvelusta tai tuolta tiedonvaihto@fingrid.fi-osoitteen kautta listausta nykyisistä yhtiökäyttäjistä. Et nykyisessä palvelussa on ollut hieman ongelmia niiden yhtiökäyttäjien kanssa, niin saatte ne tiedoksi ainakin, ketä teillä nykyään siellä käyttäjälistoilla on. Ja toki halutaan sitten tämän uuden palvelun käyttäjähallinnan uudistumisen myötä myöskin sujuvoittaa sitä, että se käyttäjähallinta toimii jatkossa paremmin. Yhteystietotaulukko, eli tiedonvaihdon yhteystietotaulukko siirtyy kirjautumisen taakse ja tällä sitten parannetaan tietoturvaa. Siellähän on tosiaan yhteyshenkilöiden henkilötietoja siellä taulukossa, niin tämmöiseen ratkaisuun päädyttiin. Ja toki sitten voi siellä, jos haluaa sitä vanhaa taulukkoa käyttää, niin käyttää, mutta se on sitten, ei päivity enää siellä EDLP:ssä. Sitten oikeastaan nyt vielä tuli mieleen, että muistan sanoa tuosta käyttäjähallinnasta vielä yhden asian. Eli tuolla uudessa portaalissa tosiaan käyttäjätiliä, tuo käyttöoikeus linkataan tuon käyttäjän niin kuin oman organisaation näihin Azure-tietoihin. Eli sillä mahdollistetaan se, että se käyttäjä pääsee sitten palveluun samalla tutuksella kuin omalle läppärilleen. Uuteen on sitten käyttäjä kutsuttu tunnistuksen matkapuhelinnumero. Ja saa jo pilotti yhden palvelun testin myötä huomattu, että kaikilla yhtiökäyttäjillä ei matkapuhelinnumeroilla on vähän ongelmallista. Tuo kaksivaiheinen tunnistautuminen on kuitenkin siitä aika tärkeää, että näitä O365-tunnuksia kalastellaan aika paljon, että sen takia. Mutta tällä hetkellä on selvityksen alla, että miten saataisiin sitten ne käyttäjät, joilta ei matkapuhelinnumeroa löydy, tuonne palveluun turvallisesti kutsuttua. Joo, ja samalla toki tämän käyttöönoton myötä tämän portaalin ilme ja käytettävä navigointi sitten tapahtuu ja mitä tuolta oikein tarkalleen ottaen löytyy. Niin katsotaan tämän pieni hetki, niin laitetaan pyörimään. Ja uusi palveluhan löytyy osoitteessa palvelu.datahub.fi. Ja tänne etusivulle on koottu linkkejä meidän käytetyimpiin palveluihin. Sekä tämä tuttu uutisvirta löytyy täältä. Sinne voi uutisia julkaistessa myös lisätä erilaisia tägejä. Ja sitten kunhan tänne uutisia alkaa kertymään, niin pystyy sitten myöskin hyödyntämään uutisten suodattamisessa. Täältä löytyy myöskin, mitä dokumentteja on viimeksi päivitetty. Datahubin kaikki tulevat tapahtumat ja linkit niihin. Sekä sitten julkaistut blogit löytyvät myöskin täältä etusivulta. Ja Datahubin ja nykyisen tiedonvaihdon sisällöt on jaoteltuna omiksi kokonaisuuksikseen täältä Datahubin alta. Löytyy ihan yleistä tietoa Datahubista. Ja huomioittehan, että tämä sivulla oleva menuvalikko toimii ikään kuin ankkurina, eli siitä kohtaa pääsee siirtymään sille kohtaa sivua, minne haluaa. Ja myöskin sitten sivun alkuun on helpoin palata, kun klikkaa täältä ylintä otsikkoa, niin ei tarvitse scrollata ihan niin pitkää matkaa sivun alkuun. Ja
Kaikki DataHub-projektin dokumentaatio ja materiaalit on koottuna yhden alasivun alle. Ja mikäli ei tiedä oikeastaan, minkä osa-alueen alla se oma etsittävä dokumentti löytyisi, niin voi hyödyntää täältä ihan sanahakua. Ja jos hakutuloksia tulee paljon, niin sitten voi käyttää tämmöistä täkisuodatusta täällä dokumenttien yhteydessäkin, millä näitä tuloksia voidaan rajata. Ja voi valita toki useammankin tagin. Ja tämän valinnan saa aina nollattua, kun klikkaa tätä tagisymbolia uudemman kerran. DataHub-työryhmien materiaalit löytyy sitten omalta alasivultaan, mistä löytyy sitten kaikki työryhmien materiaalit ja pöytäkirjat. Ja tilaisuudet ja webinaarit kokonaisuudessaan löytyvät sitten omalta alasivultaan, eli täältä löytyy linkit tallenteisiin ja sitten esitysmateriaalit myöskin sivun alalaidasta. Nykyisen tiedonvaihdon alta löytyy tutut nykyisen tiedonvaihdon palvelut, eli käyttöpaikkahaku. Ja tässä tärkeää on, että kun hakee osoitteella tai hakee käyttöpaikkatunnusta osoitteella, niin muistaa laittaa tähän kadun nimen sitten kokonaisuudessaan täydellisenä, niin saa hakutuloksia. Ohjeet ja sopimukset sivun alta löytyy nykyisen tiedonvaihdon ohjeet ja dokumentaatio. Ja samalla tavalla niitäkin voi täällä hakea ja suodattaa. Ja yhteys- ja kytkentätiedot sivulta löytyy tämä tuttu yhteystietotaulukko. Sieltä plussasta saa aina tämän koko yhteystiedon klikattua esiin. Ja täällä kynäsymbolista silloin kun on yhtiön oikeudet, niin pääsee näitä yhteystietoja muokkaamaan. Ja huomioida kannattaa se, että jos on useampaan yhtiön oikeudet, joilla on eri Y-tunnus, niin täältä ylävalikosta pitää aina kirjautua sen yhtiön kautta sisään, minkä yhteystietoja haluaa muokata, että tämä kynäsymboli ilmestyy näkyviin ja yhteystietojen päivitys sitten onnistuu. Ja sitten tätä kautta voi myöskin lähettää omalta alasivultaan Aperak-kuittausraportteja. Ota yhteyttä, otsikon alta löytyy täältä sitten meidän DataHub-yhteyshenkilöiden yhteystiedot. Ensisijaisesti kaikki yhteydenotot toivotaan DataHub-projektille sekä nykyiselle tiedonvaihdolle tehtävän meidän tukipalvelumme kautta. Sitten täältä löytyy myöskin hakutoiminnallisuus, millä pystyy hakemaan sisältöjä kaikilta sivuilta, eli ihan hakusanalla, ja sitten voi suodattaa täällä vielä niitä sisältöjä, mitä on etsimässä. Ja kätevimmin aina pääsee tänne etusivulle, kun klikkaa tuolta symbolista. Tässä näin lyhykäisyydessään. No niin, nyt saatiin demokin katseltua. Ja me ollaan tosiaan kuulolla tämän uuden palvelun toimivuudessa meihin yhteyttä ja kertoa palautetta tuolta tukipalvelun kautta. Ja varmasti tullaan jotain kyselyäkin sitten lähettämään tässä vielä tämän vuoden aikana. Ja Marjut tuossa mainitsikin tämän meidän ajankohtaiswebinaarin tai ajankohtaisseminaarin. Katsotaan, mitä sen suhteen tapahtuu, mutta myöskin sitten webinaareja on myöskin aikataulutettu loppuvuodelle. Kannattaa niitä kalenteria jo merkkailla. Ja ainakaan mulle ei nyt näy täällä, että olisi lisää kysymyksiä tullut, eli ilmeisesti voidaan hypätä tänne ihan viimeiselle kalvolle ja kiitän teitä kaikkia ja toivotan oikein aurinkoista kesäistä viikonloppua teille. Kuin myös omasta puolesta. Kiitos.